Heippa kaikki! Olen joku henkilö. Minä olen tämän kanavan juontaja. Minä olen tämän kanavan juontaja, miksi minä olen jollakin ihan sama. Mutta taas sattui. Mutta joo, en ole siis tämän kanavan. Koska tämän kanavan juontaja on Selkissa ja Mäyräkoira! Siis Mäyräkoira! Ja he ovat kihania. Minulla on tiikeri seisvakissa. Yksi joku, en tiedä sen nimeä. Mutta jos teillä on jotain pehmoleluja, ei kun petsejä, niin jotain kivoja, tessepöjä, niin näyttäkää minulle, tehkää niistä YouTubeen video. Tehkää! Ja tämä tausta ei ole tullut vaikea tehdä, koska tämä on paketti. Tämä on vinkkiä paperia. Eli tämä ei ole siis vaikea tehdä. Ei ollut. Tähän oli vähän näkyy tuossa. Tadaa! Mutta minä en tykkää tuosta. Elikkä joo. Tadaa! Minä aloitan tänään, siis jotkut. Minä aloitan tänään kanavan. Mutta en ole juotava, kuten sanoinkin. Elikkä huomenta. Olen näti. Ai näti. Siis näti. Elikkä joo. Heippa. Ai, pitääkö mä sammuttaa se? Ei, minä sammutan sen. Miten?